Hei, The Code jatkuu totta kai. Mä pelaan nämä kaikki nyt samana päivänä, ainakin ykköskartan nuo huoneet. Kuvan kaikki videot samana päivänä, koska jotenkin minusta nyt on hauska pelata nämä kaikki kerralla. Tämä julkaisuaikataulu nyt ei ainakaan jää siihen, että kerran kahdessa viikossa, koska näitä tulee kuitenkin niin paljon, niin ainakin kerran viikossa. No niin, huone 28. Ei tyhjä. Tällainen juttu. Tämä onkin, minä muistan sillä lailla, että täällä oli sellainen, että kun putoan, se numero näkyy tuolla jossain. Oh, nyt mä jäin taas tänne. Oh, no niin, mikä se on? 5-2 jotain, en saanut selvää. Se on vähän hankala. Se oli mielestäni 5-2. Etsitäänpäs. No niin, nyt 5-2-7-5-2. Oliko? 5-2-7-5-2. En ole ihan varma. Kokeillaan. 5-2-7-5-2. Ei varmasti ollut. Yritetään vielä. No pitäisi nyt päästä jotenkin sinne lähemmäs, mutta kun tästä ei oikein päästä, ainakaan meille onnistunut vielä hyppäämään. Tässä on vähän niinku tuo pistoni edessä. Tällä lailla. Niin se vähän aiheuttaa haastetta tähän. No, nyt mä pääsin. Eli. Täältä ei sitten pääse mihinkään. Okei. Okay. 527. Me ei saa selvää. No, katsotaan mitä vihjeellä on antaa. Viisi, kaksi, seitsemän, yksi, kaksi. No niin, se on suora kartta tuolta. 5-2-7-1-2. Okei. Okay. Eli meni vähän väärin, mutta 5-2-7-1-2. Klearoidaan välissä. Mulla ei tässä ohjauksia, kun mä välillä menin pois tästä. No niin. Huone 29. Retrospect. Tuo on sitten viimeinen huone. No niin, mitäs täällä on? Se menee johonkin tuonne. Tuolla on rata. Eli pitääkö on sieltä sitten etsiä se. Mennään ylös. Aha. Tuolla on tuo vipuhuone. Okei. Tässä täällä on. No en tiedä mikä siellä on. Eli mä nyt availen näitä ja sitten pääsen, eli 2. Avasinko mä jo tarpeeksi? 2. Mä en tiedä. Minecartissa oli tuo ensimmäinen. 2. Eli jos se nyt alkaa sillä kakkosella. Jos kuviteltaisiin niin. Sitten
Tulee joku. En tiedä, missä tuo on. Ihan vipuhuone. Montako tässä oli? Täältä pääsee alas. Aa. Täältä pitää avata lisää. No niin, nyt siellä on niitä kurpitsoita. Ja tässä oli varmaan kaikki, mitä pitää avata. Eiku täällä on vielä lisää. Ihan tuossa alussa. Okei. No niin. Nyt onkin sitten seuraava ongelma. Että mikä järjestys? 4. 2-4, olisiko näin? Sitten. Firstissä ei ollut mitään, ei tuolla. Oliko deathissä jotain? Ei. Täällä oli minun mielestäni. En kyllä yhtään tiedä enää, että mitä tässä pitää tehdä. Tuolla lukee. Ahaa. 4. Onko se nyt sitten kirjoitettu isommalla, että varmasti näkyy. Se näyttää 4:lta. 2-4-4. 2-4-4. Mennään laavaan. Sitten. Seuraava paikka. Mikäs se nyt sitten oli? Soundissa ei ollut mitään. Infinite. Ei. YouTube. Statement. Experience. Täällä vipuhuoneessa oli. Eli 2. 2-4-4-2. Minusta tässäkin oli ylimääräisiä. 5. 2-4-4-2-5. Siinä olisi nyt sitten valmis koodi. Onko se koodi tuo? Sitä ei tiedä. Kai sen on vähän pakko olla. 2-4-4-2-5. Kokeillaan sitä. Eli 2-4-4-2-5. Menikö oikein? Jos ei, niin sitten se... Oi voi. No, täytyy ottaa taas vihje. Olisiko se sittenkin... 4-2-4-2-5. Kokeillaan vielä sitä. Ennen vihjettä. 4-2-4-2-5. Ei. No. Joo, tuosta. Otetaan vihje. A. Nyt se niinku antaa tuollaisen. Eli meillä oli muuten hyvä, mutta väärä järjestys. Mä en tiedä miksi tuo järjestys on tuollainen, mutta... No, mennään siinä järjestyksessä. Eli ensin changed. Tänne ei pääse enää. Eiku siis, näinhän se menikin. Niin, täällä oli se 4. Eli 4. Retrospect. Siellä oli 2. 4-2. Lightning. Kumpi tulee ensin vasta Lightningista, kun siellä on nyt 2 kappaletta. Veikkaan, että se ensimmäinen tulee ensin. 2. 4-2-2. Viisi. 4-2-2-5. 2. Ei vaan 4. Onko se? No. Käydään katsomassa, en mä muista enää. Hetkone. 4-2-2-5. Kävinkö mä äsken siellä... retrospektissä. En mä...
Siellä taisi olla kaksi. Niin, mä sanoin äsken, että siellä oli kaksi. Käydään nyt katsomassa. Siellä oli kaksi. No niin. Eli 4, 2, 2, 5 ja sitten tuo viimeinen. Neljä. 4, 2, 2, 5, 4. 4, 2, 2, 5, 4. Se on kai nyt sitten tuo lopullinen koodi. 4, 2, 2, 5, 4. Noni, nyt se on pakko onnistua. Noni. Hyvä. En mä tiedä, siis tuo järjestys ei edes ollut mitenkään looginen. Mielestäni. Last. Tilanne on nyt se, että pelataan tämän kartta tosiaan tässä jaksossa läpi. Last, painetaan nappia. Aha. Saatiin armorit. Oho, nyt täällä lähtee joku taistelukäynti. Oho, mitä ihmettä. Mitä ihmettä? Mitä me pitää tehdä? Pitääkö me tappaa näitä? Hoho, hoho. Heti lähdetään niin fightaamaan tässä sitten lopussa. Älä sinä nyt siinä. Kunnon PvE:tä tässä. Tässä näin. No. Skeletoni vähän rauho. Oho. Mitäs nyt tapahtuu? Ha. Taistelu jatkuu. Miksi mulla on killsejä vasta kaksi? Nyt se nollaantui. Siis pitääkö mun saada tietyssä ajassa tietty määrä tappoja? Nyt täällä ei ole enää ketään. Pitääkö mun painaa tuosta? Aa. Pitääkö mun saada sitten 30 tappoa tuossa ajassa? Kun tuo numero on 30. Mutta mistä se koodi sitten vedetään? Ei vaan tuleeko se siitä, että kun mä nyt tuolla tapaan noita, niin sitten aina kun me heitetään sinne, niin se on se koodi, joka, tai siitä tulee se yksi numero. En ole ihan varma. Ai niin, nyt pitää heittää tästä nämä arvorit päälle ja sitten lähtee taistelukään. Eli yksi. Kaksi. Kolme. Eli ensimmäinen koodi on ilmeisesti kolme. Numero siis. Kolme. Sitten. Yksi, kaksi, kolme. Neljä. Viisi. Eli kolme, viisi. Kolme, viisi. Nyt mä alan ymmärtää tämän. Toivottavasti tämä menee näin. Yksi. Kaksi. Neljä. Viisi. Oho. Juoksi. Kuusi. Montako vielä? Seitsemän. Eli kolme, viisi, seitsemän. Sitten. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, älkää riehuko, kuusi, kahdeksan, yhdeksän, eli kolme, viisi, seitsemän, yhdeksän. Ja sitten tulee vielä jotain. Yksi. Aina nämä skeletonit ja muut. Kaksi. Kolme, viisi, seitsemän, yhdeksän, kaksi. Okei. Olisikohan tämä se koodi? Kokeillaan. Kolme, viisi, seitsemän, yhdeksän, kaksi. Pakko olla. Opening ending. No niin, hyvä. Tuo minä keksin ihan ilman hinttiäkin.
No, tuli käytettyä 8 hinttiä, että 8 vihjettä siis, mutta tämä sanoo, että voi kokeilla The Code 2. Eli se on vähän niinku tuo Infinite-taso, mutta koko taso, koko kartta perustuu siihen tasoon. Tämä alkaa sitten olla ilmeisesti tässä. No, se oli sitten tässä. Hei hei.